Moi! Haluatko oppia suomea? Hyvä! Seuraa vain minua ja minun opetusvideoita. Minä olen Jenni ja olen suomen kielen opettaja. Tule mukaan! Tässä videossa opit sanoja ja fraaseja, jotka liittyvät kouluun. Tämä video on erityisesti kaikille teille, joilla on lapsia suomenkielisessä koulussa ja haluatte keskustella opettajan kanssa lapsen opiskelusta. Suomessa lapset aloittavat koulun yleensä 7-vuotiaana. Peruskoulu kestää 9 vuotta. Koulunkäynti on ilmaista. Oppilaat saavat kaikki kirjat, vihkot, kynät ja muut tarvikkeet koulusta. Myös kouluruoka on ilmaista. Jos lapsella on allergioita tai uskonnosta johtuva erikoinen ruokavalio, siitä kannattaa kertoa opettajalle. Harjoitellaan seuraavaksi muutamia tärkeitä kouluun liittyviä sanoja ja lauseita. Sana luokka tarkoittaa 2 eri asiaa. Ensinnäkin sitä luokka-astetta, jolla lapsi opiskelee. Esimerkiksi lapseni on nyt 3. luokalla. Ensi vuonna hän menee 4. luokalle. Luokka tarkoittaa myös sitä huonetta ja ryhmää, jossa lapsi opiskelee. Esimerkiksi lapseni opiskelee 3A-luokalla. 3A-luokka on tämän käytävän päässä. Luokalla on 20 oppilasta. Oppitunti tai lyhyemmin tunti kestää koulussa yleensä 45 minuuttia. Tässä muutama esimerkki, miten sanaa tunti käytetään. Seuraavalla tunnilla opiskelemme matematiikkaa. Meillä on 3 tuntia liikuntaa viikossa. Ruotsin tunnilta tuli paljon läksyä. Oppituntien välissä on välitunti eli oppilaiden tauko. Yleensä välitunnit ollaan ulkona koulun pihalla. Opettajat valvovat. Puhekielessä välitunti on usein välkkä. Esimerkiksi välkällä on kiva pelata jalkapalloa. Alakoulu kestää 6 vuotta. Alakoulussa luokalla on oma luokan opettaja, joka opettaa suurimman osan tunneista. Opettajaa kutsutaan yleensä opeksi tai etunimellä. Opettajaa voi sinutella. Esimerkiksi Ope, mitä läksyä tuli? Tai Jenni, voitko auttaa? Jos lapsen äidinkieli on jokin muu kuin suomi, hän voi opiskella suomen kieltä S2 eli suomi toisena kielenä opettajan kanssa. Lisäksi
lasta voi opettaa erityisopettaja ja muita opettajia eri aineissa. Yläkoulussa opiskellaan luokat 7, 8 ja 9. Yläkoulussa kaikkia oppiaineita opettaa eri opettaja. Yksi opettaja toimii luokanvalvojana. Opettajat antavat eri oppiaineista läksyä eli kotitehtäviä. Läksyt kannattaa tehdä heti samana päivänä, jotta ne eivät unohdu. Lukujärjestys on aikataulu, josta näet, mitä oppiaineita eri päivinä opiskellaan. Siitä näkyy myös, mihin aikaan koulu alkaa ja loppuu eri päivinä. Puhekielessä lukujärjestys on usein lukkari. Esimerkiksi huomenna meillä on lukkarissa suomea, matikkaa ja musiikkia. Oppilaiden osaamista arvioidaan esimerkiksi testeillä eli kokeilla. Kokeesta voi saada joko pisteet tai arvosanan. Arvosana annetaan asteikolla 4–10. Arvosana 4 eli 4 tarkoittaa, että koe on hylätty ja se täytyy tehdä uudestaan. Arvosana 10 eli 10 tarkoittaa, että kaikki on oikein. Sanaa koe voi käyttää esimerkiksi näin. Sain kokeesta 10. Kokeessa oli vaikeita kysymyksiä. Unohdin lukea kokeeseen. Oppilaat saavat ainakin kerran lukuvuodessa todistuksen. Todistus on arviointi oppilaan osaamisesta eri oppiaineissa. Vuosiluokilla 1–3 arviointi on sanallista ja vuosiluokasta 4 eteenpäin arviointi annetaan numeroilla 4–10. Kaikissa kouluissa on käytössä jokin sähköinen viestijärjestelmä, esimerkiksi Wilma. Sen kautta on helppo lähettää opettajalle viestiä ja kertoa esimerkiksi poissaoloista. Opettajalle on tärkeää kertoa, jos lapsi ei tule kouluun. Voit kirjoittaa esimerkiksi näin. Hei, lapseni on tänään sairas. Hänellä on nuhaa ja kuumetta. Hän ei voi tulla tänään kouluun. Wilmassa voit myös kysyä opettajalta, jos et tiedä jotakin. Esimerkiksi, hei, onko huomenna liikuntatunnilla hiihtoa vai sisäliikuntaa? Myös opettaja lähettää viestejä huoltajille. Hän ilmoittaa, jos lapsella on ongelmia koulussa. Esimerkiksi ongelmia käyttäytymisessä tai läksyt tekemättä. Jos ongelmat käyttäytymisessä ovat vakavia, opettaja kutsuu oppilaan ja huoltajat kasvatuskeskusteluun. Jos ongelmat jatkuvat,
opettaja voi määrätä oppilaalle jälki-istuntoa. Opettaja myös ilmoittaa, jos normaaliin lukujärjestykseen tulee muutoksia tai koulussa on erikoisia tapahtumia. Esimerkiksi, hei, huomenna menemme liikuntatunnilla uimaan. Muistathan ottaa uimapuvun ja pyyhkeen mukaan. Tai, hei, lähdemme tiistaina retkelle. Koulu alkaa poikkeuksellisesti jo 8:00 ja päättyy kello 14. Joskus opettaja kutsuu huoltajat koululle kokoukseen. Ainakin kerran lukuvuodessa järjestetään vanhempainilta, johon kutsutaan kaikkien luokan oppilaiden huoltajat samaan aikaan. Siellä opettaja kertoo luokan ajankohtaisista tapahtumista ja opiskelusta. Lisäksi opettaja kutsuu jokaisen oppilaan huoltajat henkilökohtaiseen keskusteluun, oppimiskeskusteluun. Siellä puhutaan oppilaan opiskelusta ja sen tavoitteista. Jos oppilaalla on vaikeuksia opiskelussa, hän tarvitsee erityisopetusta tai hoiksin, eli henkilökohtaisen opintojen järjestämistä koskevan suunnitelman. Näistä asioista keskustellaan opettajan kanssa. Kokoukseen on mahdollista saada tulkki mukaan. Jos oppilaan suomen kielen taito ei vielä riitä tavallisessa luokassa opiskeluun, hän voi saada ensin valmistavaa opetusta. Se tarkoittaa, että hän keskittyy 1 lukuvuoden ajan suomen kielen opiskeluun. Vuosiluokilla 1 ja 2 valmistavaa opetusta annetaan usein tavallisessa luokassa. Isommat oppilaat voivat opiskella erillisessä valmistavassa luokassa. Monet kunnat tarjoavat myös oman äidinkielen opetusta ainakin viron, venäjän, arabian ja somalin kielissä. Oman äidinkielen hyvä suullinen ja kirjallinen osaaminen on tosi tärkeää opinnoissa pärjäämisen kannalta. Kannattaa ehdottomasti osallistua oman äidinkielen opetukseen. Hienoa! Nyt sinä tunnet tärkeimmät kouluun liittyvät sanat. Hyvää koulun alkua kaikille koululaisille ja perheille. Nähdään!